Riflinkin piti kyllä tulla, mutta toki kello on vasta noin vähän. Eli Forsströmin Juuso on nimi, ikä 34 vuotta, kotoisin Lohjalta. Toimin juniorisapkon, Savonlinnan taitoluistelijoiden ja Sapko U20-joukkueen toiminnanjohtajana. Oma Sapko-polku on sellainen, että 2014 vuonna tuli edustussapkoon pelaa jääkiekkoa ja muistin mukaan 7 kautta vierähti täällä Savonlinnassa mestisjoukkueessa ja yhden välivuoden pelasin Espoossa siinä ja sitten 2022 loppu muistin mukaan ne pelit ja siinä sitten keväällä kun loppu pelit, niin elokuussa sitten aloitin nämä toiminnanjohtajan hommat, että semmonen on meikäläisen Sapko-polku. No tällä hetkellä kuuluu tosi paljon ensi kauden asioiden suunnittelua. Sitä tehdään yhdessä valmennuspäällikön, junioripäällikön ja puheenjohtajan kanssa. Sitten jos miettii kauden aikana, niin tosi paljon sähköpostiviestintää, sitten seuran sisäistä kautta ulkoista viestintää, että somemainontaa ja mitä meidän arkeen tavallaan kuuluu noissa joukkueissa, niin sitä viestin ulospäin sitten yhteistyökumppaneiden hoitoa ja sitten ihan arkisia juoksevia asioita, mitä tulee, että talousasioita ja mitä joukkueenjohtajilla on mielen päällä, niin voi olla aina yhteydessä minuun. Että paljon erilaista, mutta siinä pääpiirteet meikäläisen hommat. No kädenjälki varmaan itse vaikea arvioida, miten se näkyy tässä meidän toiminnassa, kun en ole aikaisemmin mukana ollut tai näin, mutta tiesin, että tämä kysymys tulee, niin vähän Kotilaisen Jonilta, meidän valmennuspäälliköltä tätä tiedusteli. Hän on 10 vuotta ollut seurassa, niin sanoi, että konkreettisesti asiat hoituu nykyään paljon tehokkaammin, kun on ylimääräinen työresurssi käytössä että mitkä asiat ei jää enää pöydälle kovin pitkäksi aikaa vellomaan. Että sama se seuran ulkoinen viestintä varsinkin on tehostunut. Somessa on lisääntynyt huomattavasti ja sitten se yhteistyökumppaneiden hoito, että on saanut lisää yhteistyökumppaneita seuran toimintaa ja sitten varustelainaamo itse asiassa lanseerattiin tälle kaudelle meidän seuran käyttöön, niin voitaisiin sitä vaikka lähteä tänään jossain vaiheessa katsomaan. Tällä hetkellä työstetään tulevaa strategiaa, että sitä ei ole vielä julkaistu, mutta kyllä meidän seuran perusperiaate on mahdollisimman laadukas semmoinen harrastusmahdollisuus jääkiekon parissa suunnata alueen lapsille ja nuorille, missä on otettu huomioon se kilpailullinen polku ja harrastamisen polku. Et molempiin yritetään panostaa parhaalla mahdollisella tavalla. Et tällä hetkellä juniorimäärät on aika pienet, joukkuekoot on pieniä, niin se on sinänsä haastavaa, että samassa joukkueessa on ne kilpailulliset pelaajat ja ne harrastajapelaajat. Et se aiheuttaa jonkun verran haasteita, mutta pyritään paras mahdollinen heidän eteen tekemään. Ja sitten se, että kyllä seuran perus semmoinen arvo ja mitä yritetään ensi vuosina vielä tuoda huomattavasti lisää, että pelaajista kasvaisi kunnon kansalaisia ja kaikilla olisi erittäin hyvät käytöstavat ja omaksuisi sen liikunnallisen ja urheilullisen elämäntavan ja eläisi terveellisesti. Et ihan sama mihin hommaan tai mitä ne alkaa ikinä tekemään, niin niillä olisi hyvät lähtökohdat elämään. Et sitä pyritään seurassa kyllä jatkossakin kehittää ja kiinnittää huomioon. No ihan hyvin se on sujunut, yllättävän vaivattomasti. Itselle oli silloin oikea aika lopettaa niin sanotusti ja olin sinut sen homman kanssa, että sain lopettaa lätkän pelaamisen omilla ehdoilla ja olin valmis tähän tulevaan työhön ja on viihtynyt tässä nykyisessä pestissä, että saa kuitenkin olla rakastaman lajin parissa ja lasten ja nuorten tekeminen lähellä sydäntä, niin on sujunut kyllä kivuttomasti tämä siirtyminen. No niin, käydään vähän läpi tätä meidän varustelainaamoa, mikä otettiin tuossa vuodenvaihteessa käytäntöön. Tätä pyritään kehittämään kyllä jatkossakin, että on tämmöinen pintaraapasu, miten lähtenyt pyöriin. On tästä jo moni saanut varusteita lainaa, että kiekkokoulussa varmaan 5-6 tyyppiä lainas eri varusteita. Et käytännössä tässä on tämmöinen, niin kuin lapustakin lukee, niin varusteiden
lahjoituskärry. Et tähän voi ihmiset tuoda, mitä on heille jäänyt niinku käyttämättä tai enää ei ole käyttöön, niin ne tuo varusteet tähän ja tästä mä pyrin joka viikko käydä katsoa, että mitä tässä on ja vien sitten tonne meidän varustelainaamoon. Et nytkin jo näyttää olevan ihan hyvännäköistä junioriko pelihousua, niin nää siirtyy siitä sitten tonne meidän varustelainaamoon. Ja sit mitä näissä kärryissä on, niin porukka voi tästä ottaa sitten itelle mukaan omaan kotiin. Että sit jos ne on pitkään lojunut, niin kuin vaikka nämä kamat tässä, niin nämä lähtee sitten todennäköisesti kaatopaikalle tai roskikseen. Että silleen pyörii, mutta voidaan lähteä katsoa sitä meidän itse lainaamoa. Tässä oli tää lahjoituskärry. Eli varustelainaamo toimii täällä Juniorisapko varustekuivaritilassa. Tää on pikkasen sotkunen, mutta kevätsiivous on tähän tulossa. Et suurin piirtein on järjestyksessä, mutta tehdään vielä kunnon kevätsiivous tähän. Mutta täällä on tavallaan joka kassi lajiteltu. Täällä on niinku polvaria on samassa kassissa, junnuhousuu samassa kassissa, rintapanssari löytyy paristakin kassista. Et ne on tavallaan sitten niinku mun sieltä helppo löytää, kun vaikka kiekkokoulun vanhempi ottaa yhteyttä, että juniori tarvis kiekkokouluun varustetta, niin täältä saa sitten niinku helposti. Että meillä on tosi hyvin junnupolkkari, junnuhousuu, rintapanssari, kyynärsuojaa löytyy tuolta. Mitä tarvitaan lisää, olisi hanskaa, luistinta, kypäriä, että niitä pyritään ensi kaudelle tuomaan ja lätkämailoja. Mutta muuten tästä löytyy kyllä hyviä. Koetaan se, että tällä pystytään niinku saamaan kyllä lajin pariin helposti lisää kokeilijoita, että ei jää siitä kiinni, että ei löydy varusteita. Että pyritään niinku auttaa nykyään, monella on tiukkaa taloudellisesti, niin ei jää sitten siitä kiinni se lapsen harrastaminen, että pystyttäisiin auttaa siinä. Niin koetaan, että tästä on varmasti iso apu myös tulevaisuudessa.